honest. Se on Jussi maistelee ja Art Beck 10-vuotiaan skottilaisviskin maisteluilta. No niin, ystävä. Olet astunut maisteli Jussin kanavalle. Ota itsellesi hyvä asento tuolissa ja käy seuraan. Tänään maisteli Jussin pöydästä löytyy 10-vuotias Single Malt Scotch Whisky. Kartaa lasin ja ihmetellään. Oho, sanos joku. Onpas. Aika tällainen kirkasta, että hennosti vaaleankeltainen väri. Onpas outo. En ole hetken näin vaaleaa viskiä havainnut. No, katsastetaan. Tuoksu on miellyttävä. Se on nahkainen, hennon tervainen, ei todellakaan niin paljon mitä tuossa korkissa. Korkissa oli tuo tuoksu, niin se on vähän niin kuin juustoinen. Tästä tulee eräs skottilainen olut, Haavistonin olut mieleen. Vähän tästä tuoksusta, mutta toki on tietysti tuo alkoholipiikki tässä. Nahkainen tervainen, vähän semmoinen puumainen. Mutta aika miellyttävä tuoksu. Aika miellyttävä tuoksu, ei siinä mitään. Ei siinä mitään, otas tyypit. Chessa. Onpas vähän tämmönen tulinen. Hoh, liekit lentää suusta. Pistää niinku veren kiertämään mukavasti. Tuo alku, mutta tuo jälkimaku on kuitenkin aika pehmeä, mutta semmoinen tervainen, niinku todella semmoinen väkevä tervapastilli, mikä on niinku, että pistää niinku kyynelkanavat liikkeelle, että aika tuima, semmoinen tulinen maku. Hoho, olipas aika hyökkäävä, mutta ihan hyvä. Mutta varmasti se tasoittuu. Toki se tasoittuu, että antaa nyt hetken siinä viskin lasissa olla, niin kuin pitääkin, että se hetken asettuu siinä, ja tässä vaiheessa yleensä kaivetaan sikarit esille ja sytytellään sikari, antaa viskin olla siinä lasissa, se vain paranee. Maku se siinä vain paranee. No niin, jatketaan. Jesha.
onko sulla vähän hennompi, mitä alkuun? Se on vähän semmoinen tervainen. Tervainen siinä on niin kuin ehkä päällimmäisenä. Sitten on vähän semmoinen, niin kuin, semmoinen jännä, niin kuin vähän juustoinen niin semmoinen. Niin kuin just juurikin tämä Haaviston ollut. Samanlaista niin kuin semmoista kermaista savujuustoa tai tällaista. Makukin alkaa vähän pyöstymään, mutta siinä on sellainen tulinen, juuri tämmöinen tervapastilli, todella niin kuin tuli, tai semmoinen niin kuin tulinen tervapastilli. Mutta se suussa sitten sulaa niin sanotusti ja jää semmoinen kiva jälkimaku. Mukava semmoinen. Se on tervainen. Sanoisin, että tässä jos yhdellä sanalla, niin kyllä tämä on se semmoinen tervapastillimainen. Semmoista, joo, niin kuin tuossa alkuun tuli. Se on vähän semmoista tallia tai tämmöistä nahkaa, satulaa, paksua. Semmoista paksua nahkasatulaa tässä, tallimaista fiilistä. Kyllä se on siinä, sanotaan keskiviivan yläpuolella kuitenkin, että tämä on kyllä, tässä on hyvä fiilis tässä viskissä. Tässä on hyvä fiilis, että mutta jokin tässä häiritsee itseäni. Joo. Kyllä minä sanoisin, että siitä löytyy tervaa ja nahkaa. Mutta koska olen nahan ystävä, I love leather, niin tämä saa siinä tapauksessa 1, 2, 3, 4. 4-, 4-. Se nousi, se oli siinä 3,5, mutta se nousi 4- juuri tuon. Se tarkentui. Kyllä siinä niin kuin sanotaan, että se on nahkaa. Se vivahde, mikä siinä oli, mikä siinä sitten esiin työntyi sen tervapastillin alta. Ja se jää niin kuin semmoinen, se jää itse asiassa nyt tässä loppusuoralla semmoiseksi juuri kyllä semmoiseksi jälkimoukussa se semmoinen nahkasatula. Tällainen uiske tänään. Ei parasta, mutta sanotaan yli keskitason kirkkaasti. Hyvä uiske.